Tammelalta. Someron edistyksen ehdokkaat ovat entisiä kokoomuslaisia. Tarja Hiltunen soitti ryhmittymän äänikuningattaralle Martina Ramseille ja kysyi syitä perustaa oma yhteislista. Me koettiin, että puolueessa mitä oli, niin ei ollut semmoista oman henkistä porukkaa. Me 3 ollaan oltu tai ehdokkaina aikaisemminkin ja 1 on ollut muuten kokoomuksen toiminnassa mukana. Teidän 5 ehdokkaasta 4 pääsi ja itse sait komea äänisaali, eli Somerolla toiseksi eniten 186 ääntä. Niin mitä ajattelette tästä lopputuloksesta? Se oli toivotunlainen, mutta ei me tietenkään osattu odottaa noinkin mahtavaa ääntä. Ja meillähän jäi siitä 5. paikasta vaan 20, oliko muistaakseni 26 vai 24 ääntä. Että se, että kaikki olisi päässyt sisään, niin ei ollut kovin suuresta enää kiinni. Tämä yhteislista sehän määritellään aika usein tämmöiseksi protestiryhmäksi, niin tuletteko te sitten jatkamaan myöskin tulevaisuudessa Someron edistysryhmänä? Kyllä, me näin nyt ollaan ainakin ajateltu, koska nyt ei tiedä mitä tapahtuu, mutta ei meillä ole aikomusta sitä lakkauttaakaan. Meillä on tosi hyvä yhteishenki siinä, että ollaan 5 hyvin samanhenkistä ihmistä ja sen takia meillä onkin sitten tämä yhteislista, kun ollaan niin kuitenkin samanhenkisiä. Ajatellaan asioista hyvin paljon samalla tavalla. Onko tarkoituksena laajentaa teidän Someron edistysyhteislistan toimintaa? Siihen en osaa, kun ei ole vielä alkanutkaan tällä kausikaan, niin osaa sanoa oikeastaan mitään. Että mennään nyt tällä, mitä on. Millä tavalla Someron edistys eroaa muista puolueista? Mitä asioita te ajatte? Me ajetaan yleisesti Someron etuja niin kuin meidän parhaassa katsomalla tavalla, että meillä ei ole mitään tiettyä asiaa, mitä me ajetaan. Me halutaan se, jos joltain puolueelta tulee meidän mielestä hyvä idea, niin me kannatetaan sitä, oli se sitten mikä puolue tahansa. Eli halutaan semmoisia perinteisiä puolueen välisiä niin sanottuja kiistoja, niiden raja-aitoja hälventää. Kuinka suuri se oma kokoomustausta siellä kuitenkin on olemassa? No totta kai se niin kuin mielipiteet ja nämä on, niin kuin, eihän ne nyt ole mihinkään mennyt, mutta siellä sitten ehkä Somero-kokoomuksen osalta oli sen verran suuria sit näkemyseroja, että nähtiin paremmaksi mennä tämän yhteislistan kautta. Yhteislistoja on aika usein tämmöisillä pienillä paikkakunnilla, mutta toki myöskin isoilla, muun muassa Turussa oli, niin uskotko, että tämmöiset yhteislistat, ne tulevat lisääntymään? Kyllä mä ainakin kuntapolitiikassa uskon, koska periaatteessa päätettävät asiat on etenkin kuntapolitiikassa semmoisia, että ei se mun mielestä edes tarvitse välttämättä mitään. Valtakunnan politiikka on sitten eri asia, mutta niitä on tosiaan muuallakin, että naapurin kunnista on Tammelassa ja Loimaalla myöskin on ollut nyt näissäkin vaaleissa. Aika usein siellä sitten saattaa tämä ryhmittymä hajota vähän sellaisiin sisäisiin ristiriitoihin, niin miten tämmöinen estetään? Yhdessä keskustelemalla ja kyllä meillä on niin kuin, että ollaan tehty niin sanottuja vähän sääntöjä. Toki eri mieltä saa olla ja saa äänestää eri tavalla, mutta se, että niistä keskustellaan yhdessä, niin sillä pyritään välttämään niitä ristiriitoja sitten. Millä mielellä nyt sitten odotatte tulevaa valtuustokauden avausta? Tosi mielenkiintoisella. Siellä on tosiaan perussuomalaiset ja kokoomus myöskin siinä, että he saivat 4 paikkaa ja keskusta sitten ja demarit enemmän. Että se tulee muuttamaan jo ihan näitä valtasuhteitakin tämä vaalitulos kaiken kaikkiaan, että ihan tosi mielenkiinnolla. Someron edistyksen Martina Ramseita jututti edellä Tarja Hiltunen.